Kaiken pitää olla mulla täällä terävänä, että mä voin käyttää niitä neuvottelussa. Ei sellaista voi delegoida. Niin, mutta sä ottaisit Teron mukaan neuvotteluihin. Vastuu Sunerista on minun. Onko sulla huono olo? Ei. Mä tarkoitan, että sä olet ihan oikeassa. Ja mä toivon, että sä tulet huomenna mun kanssa siihen neuvotteluun. Mä menen siihen DNA-testiin. Et jos Paltamo on mun isäni, niin mä en kieltäydy siitä perinnöstä. Hyvää syntymäpäivää!